Minä olen Ida-Elina ja tässä on soittimeni suomalainen konsertti Kantele. Tätä duoa tullaan kuulemaan Laaksolahden kappelissa 60. laulu ja laulun tarina konserttisarjassa. Illasta on tietenkin tulossa aivan huippu. Siellä nimittäin tullaan kuulemaan omaa musiikkiani ja vähän lainattuja sävelmiä. Ja kun mukana olet sinä, niin meillä tulee olemaan tosi upea ilta. Tervetuloa siis 60. laulu ja laulun tarina konserttiin. Siellä nähdään ja siihen saakka mukavaa syksyä. Moi!